Mm. Hyvä asia. En mä voi ottaa sut pahaa vastaan. En me tunneta. Mutta Henri kulta, sinähän olet minun pojan poikani. Totta kai minä saan sponsoroida sinua. Mut eihän sulla jäisi itselle yhtään mitään. Vai minulla on kylliksi rahaa yli oman tarpeen. Sinä pidät tämän nyt. Mä ostat itsellesi oikean räätälin tekemän puvun, et mitä halpatuotantoa. Tai kyllä taida riittää mulle pelkkiä housuja. No niinpä tietysti. Sinä tarvitset lisää. Olenko minä töttönen? Noniin. Mitä täällä menee? Loistavaa. Se on kyllä ihan päivä. Tuletaan Henri, tulee minua takaisin. Sitten päästä lähettää pojan. Hyvä, että olet mukaan. Jos sä tulet tänne uudestaankin, niin mä lähtisin kyllä tosi mielellään messiin. Sä ainakin pysy soittaa nyt. No, kyllä oli oman nyt tai kiireet, eikä mun sattumaa ole mitään muuta. Se ei mulle kertonut taaskaan, että... Okei. No niin, et sit pari tuntia jaksanut olla omalla. Mulla oli töitä. Sulla oli vapaa päivä, mut pakeni samadaan välttämättä